vähän kaksipiippunen juttu toi sähköhomma nyt sitten, että tekeekö hyvin yksinkertaisesti kaikki uusiksi. Ja tuo nyt loppujen lopuksi on yllättävän paljon kaikkea nippeliä ja nappelia, niin me ajateltiin itse ainakin nyt hyödyntää nämä vanhat, kun nämä on ihan, nämä ei ole mitään kopristunut ja kuivunut, niin ihan ok. Ja pienellä vaivalla kun merkkailee ja... Onhan ne nyt ihan järkyttäviä idiootteja, jos ne nyt kaiken sähköt meinaa tehdä yksin, ei tule siinä voi yhtään tulla, mitään. Voi tulla aika vähän no vastaan. Äijinä kyllä, että... Kaikki muukin niiden projektit on nykyään niin vitun mettässä saatana. Saiko sä mitä sä halusit? Mä koitin vähän kiltimmin, mutta...